No niin, ja terve. Täällä on jättiläinen vähän riehumassa. Mut meillä on playground niin, että mä varmaan pelaan tätä 10 minuuttia. Joku YouTube-video. No. Tai ainakin tää riehuu täällä kivasti. Mutta sitten tuli paha juttu. Niin. Joo, otas. Motherfucker, you got a text. Oho. Ja sitten, missä se oli? No, tätä ette nähnyt. Siis missä se on se? Mäkin pistän tonne. Oho. Mikä nyt siinä on? No. Sitten. Mutta nyt otetaan tosta. Stoppaan ajan. Pistän pystyyn. Näin. Sitten täältä resitse. Sitten pystyy isuntamaan. Näin. Nyt se on hyvä. Sitten kun pistää tälleen. Näin. Ja sitten näin. Damn. Sillä on varmaan reikä tuolla selässä. Tää pystyssä. Mitä? Nyt vähän sieltä. Näin. Näin. Oho. Nyt jättiläinen meet sieltä takaisin. Oho. No sehän on. Ouch. Mut sehän ei kuole. Ei kuole. Juu, päälle. Ouch. Sitten tähän näin. Ja tätä tänään mun niminen. Nyt sen kalikita. Ouch. Kyllä se sattuu. Kyllä se sattuu. Sitten kun mä otan täältä nyrkkipiikin. Sitten kun se pistätte. Näin. Pium. Oh. Se meni pieleen. Että olisiko. Oi juma. Noin. Se tossa. Ja nyt kun vaikka pääsee seinään, niin ei tapahtunut mitään. Se lenti. Wow. Onko tää joku pehmä vai ei ku? Kyllä tää oli se mun nimi. Sitten
maistakaa edes noita haikupeja. Ne on tosi hyviä. Paitsi se oranssi, se sweet chili. Niistä mä en tykännyt. Mut se musta on tosi hyvä. Musta ja ne uudetkin. Ne maistuu. Pistäkää sitten kommentteja, mitä ootte mieltä niistä taikupeista tai jos ootte ostanut. Ja mä pistän vaikka tuon noin. Ja tää jättiläinen menee vähäksi aikaa tonne. Noin. Sitten taas siitä. Näin. Pistetään vaikka ihan jättimäinen. Noin. Sä nyt jättiläinen siihen. Mene. Pysy siinä. Pysy! Pysy! Jumalan kautta. En malta pysyä. Älä nyt heilu siinä. Älä heilu, mä väihän sut. No vähän vaikka tuo. Käännetäs. No. Sitten. No. Pysyks sääkin nyt? Et malta pysyä. Pysy nyt. Pysy tai mä heitetään kuulla sua päin. No. Hyvä on. Haluatteko nähdä yhden hyvän jutun? Titanic. Ei kyllä näytä siltä, mutta kyllä tää on. Vähän lagaa vaan. Ja se uppaa ja Titanic uppaa. Kattokaa kun siellä on niitä kasviksia kaikki. Kaikki vaan kattoo. Ja tämä pommikin, C4. Päm. No, räjähtikö? Ei räjähtänyt. Mä taidan kohta sitten lopetella tämän videon. Oho. Nyt kyllä tässä. Mikä tää on tää? Mikä tää on tää? Siis mikä tää on? Oho, nyt meni joku rikki. Tää. Tätä mä oon miettinyt. Dream Monster. Okei. Mut se menee nyt levolle. Hyvää lepotauko. Mitä? Mut viimeiseksi. Tämä on tää hänen hyvää. Noin. Katsokaa. Oh, what the fuck? Juu, what the... Mitä? Mitä? Noin. Ja se on moro.